Uudestaan GPK lähtee hakemaan Ahlströmin kautta vauhtia. Ja nyt tulee hieman GPK-puolustuksen kiire. Rinkinen pääsee riistämään pallon. Nyt siinä on Rantanen vapaana. Ja sitten pääsee Hakala laukomaan hyvästä paikasta ottelun selvästi paras tilanne, mutta Hakalan laukaus kuitenkin epäonnistuu eikä siitä vaikeuksia Ahlströmille tule, mutta siinä oli selvä maalintekopaikka. Ja jälleen GBK hakee noilla lyhyillä syötöillä ja jälleen kerran tulee hieman kiire. HJK riistää nyt sitten hyökkäysalueella pallon. Rinkinen ohittaa hienosti puolustaja, nyt pääsee Rinkinen keskittämään. Nyt on Rantasella paikka, Rantanen laukoo ja siellä on ottelun ensimmäinen maali. Upeasti pelattu tilanne, joka päätteeksi Amanda Rantanen pääsee laukomaan. Ensimmäisellä kosketuksella laittaa vasemmalla jalallaan pallon tonne lähestulkoon aivan yläkulmaan, eikä siinä Ahlströmillä ole minkäänlaisia mahdollisuuksia torjua. Ja tilanne todellakin HJK:lle 0-1. GBK:n hyökkäystä tekeekin sen hyvin Herreros. Ja Jaakonoho pääsee heti saman tien palloon, hänellä on aika paljon tilaakin siellä. Keskitys ei vielä lähde. Jaakonoho pelaa takaisin Herrerokselle, joka antaa keskityksen boksiin. Nyt siellä on aika hyvän näköinen tilanne GBK:lta. Siinä on ensimmäinen kunnon laukaus maalia kohti, kun Josefin Kangasniemi pääsee puskemaan. Ja nyt on GBK:lla useampi pelaaja valmiina. Nyt Jaakonoho pääsee laukomaan, mutta menee loppujen lopuksi selvästi ohi. Mutta hyvän näköinen tilanne kotijoukkue GBK:lla. Tällä kertaa Summanen epäonnistuu katkossaan. Herreros lähtee kuljettamaan. Syöttää. Siinä on Kangasniemellä paikka. Hän lähtee vielä hakemaan keskelle. Kangasniemi löytääkö vetopaikkaa? Ei ainakaan vielä. Ja edelleen Kangasniemi. Saari taklaa. Kotijoukkue haluaa rangaistuspotkua, mutta taklaus osui kyllä suoraan palloon, mutta seuraava taklaus ei enää osu ja GBK:lle rangaistuspotku. Hyvin Kangasniemi sillä taistelee. Ensimmäinen taklaus Saarelta on puhdas, toinen ei niinkään. Ja nyt on GBK:lla kyllä unelmatilanne tuoda tuolla pelitasoihin. Tässä uudestaan tuo tilanne. Ensimmäinen taklaus on täysin puhdas. Sitten uudestaan. Ja sillä kertaa Saari tulee suoraan jaloille ja siinä ei mitään epäselvyyttä ole. Ja Herreros antamaan rangaistuspotkua, laukomaan rangaistuspotkua. Ja tässä on kyllä GBK:lla unelmatilanne tuoda pelitasoihin aivan ottelun lopussa. Mitä tekee Herreros? Meriluoto vastassa. Herreros laukoo ja Meriluoto torjuu. Meriluoto loistava torjunta ja siihen päättyy myöskin ottelu. Se on todellinen huippupelastus. Se on täynnä 3 pisteen suoritus Minna Meriluodolta, joka torjuu ja saman tien päättyy siihen ottelu. Ja Herreros on tuolla tuskissaan kentän pinnalla, kun pallo ei maaliin tietää löydä. Siinä Meriluoto pelastaa kyllä HJK:lle täydet 3 pistettä. Toki ne ottelutapahtumiin nähden on täysin ansaitut, mutta aika dramaattinen on tämä ottelun loppu. Herreroksen laukaus tulee tuommoinen aika sopivan korkunen maalivahdin näkökulmasta, mutta hyvin Meriluoto myöskin tilanteen aavistaa ja pystyy tuon torjumaan.